Teille erinomaiset kiitokset, että olette lähteneet tänne napapiirin pohjoispuolelle. Niin kuin Kotkassa sanoin, että kun niitä on Hartola ja Pello molemmat vähän sipissä ja siinä mielessä on aivan mukava, että siellä kun mainittiin, että ehkä ensi vuonna tehdään lisää töitä rata-alueella, nimenomaan teidän hyvät katsojat ja nimenomaan kilpailijat, huoltojoukot teidän eteenne jälleen. Vuosi on lyhyt aika, mutta meillä on jo tietyt suunnitelmat, aina täytyy olla pikkusen yllätyksiä. Ja siinä mielessä ensinnäkin haluan kaikille osapuolille toimihenkilöt, ennen kuin me papaat pääsemme irti tuonne ajamaan niin senioriluokkaa, niin haluamme juhlistaa tässä vaiheessa 3 ihmistä. Ensinnäkin lähdetään, ja nämä ovat kaikki syntymäpäiväsankareita, nuorimmasta päästä liikkeelle, eli Hippu, Kulta-Hippu alias Turkka Poskiparta. Perusteluina Pellon moottorikerho haluaa muistaa 40 äijää. Siinä mielessä, että jos ajatellaan, että Heinolan Lusista Kittisvaaraan rullilla ja Sirparouva on varmaan kuulolla polkupyörällä sitten siinä huoltovaunu, tulivat tapaamaan Eero Mäntyrantaa 936 kilometriä. AP, ole hyvä. Ja sieltä Kultahipulle sitten tämmönen pieni tämmönen muisto, hauskinta hupia, aina housut jalassa. Kiitoksia äijä. Ja katsotaan, se rahakori on tuolla myöhemmin sitten, tai sitten ei, niin kuin AP sanoo. Hyvät ystävät, Kummiseura, joka on nimenomaan Vääksyn urheiluautoilijat, on aina auttanut Pellon moottorikerhoa, kuin paljon myöskin seuroja lähiseuduilta. Mutta perustelut tulee tähän: Ahti Jussila, 50 vuotta, ja Vääksyn UA, ja Pellon moottorikerho, 81 ja nopeasti nyt laskettuna 2008. 27 vuotta täyttää meidän seurat nyt. Ja Ahti Jussila, 50 vuotta. From Vääksy, isoäiniö. Näin se on, onnittelemme ja haluamme muistaa Ahtia nimikko paidalla. Siellä on nyt ne kaikki voittajat sitten selässä ja tällä tavalla. Varmasti on myöskin sinulle tuttuja nimiä. Nimenomaan vielä sitten tuomme terveisiä Eero Mäntyrannalta, Messinki kello ja tällä tavalla näin, niin Ahtiin ei tarvitse, mutta kun vanheiden niin voi helistellä, niin kyllä se jostakin aina joku löytyy. Onnittelemme Ahti Jussila Vääksyn UA. Etelleen kun menemme eteenpäin sitten, jo monivuotinen naapuriseura, no ei se ole mikään 250 kilometriä, kun mennään Oulun suuntaan. Ja me emme päässyt silloin käymään siellä Heikin Hessu JM:ssä. Tehtiin vähän joka tontilla jokainen töitä. Ja Heikki on ollut aina semmoinen puurtaja autourheilun eteen. Ja on aina ollut toimitsija tuomaritehtävissä, kilpailutehtävissä. Voi sanoa, että joka paikan höylänä. Heikki, sanotteko täältä pääsee, niin ei se ole, kun alkaa valmistella, se ole mikään. Alkaa valmistella taas SRC-kisaa, joka ajetaan Oulussa 23. päivä elokuuta, näinhän se oli Heikki. Pellon moottorikerho haluaa muistaa Heikin 60-vuotispäiviä numeroidulla Pellon oppista. Otatko AP siitä vähän noin? Tuosta jos vähän irrotamme, niin no niin. Pannaan sitten Heikki tuolla se jalustaa, se on vaikeampi näin. Niin näin radalla, että nämä kruusaukset ja turhat teippaamiset ja nämä laitetaan, laatta on tuolla valmiina. Pellon moottorikerhon piirillä Heikki Ihamäki ja pieni hetki vielä. Nämä tyttäret laittaa sen tuolla sitten niinku parantikuntoon. Ja totta kai, tietenkin kun Heikki sanottakoon semmosen, niin kuin minä sanoin, että kun meillä on niin vähän rahaa, piti ottaa pienemmät tossut Heikille sitten ja nimenomaan Reinot. Heikki Ihamäki, Oulun urheiluautoilijat. Kiitämme. Okei, kuuluuko nämä minun laitteet? Ehkä luovutaan nyt pussukan tolle Sötkälle
Ja kuten huomaatte, täällä on tapana, ketkä ovat kauan olleet ja heitä muistetaan. He tietävät pohjoisen metkut. Mutta on myös ensikertalainen täällä mukana tuo Sulkakosken Tero, mikä otti härkää sarvista kiinni ja lähti sitten tuohon kuuluttajarooliin ja mun käsityksen mukaan aika mukavasti jo sisäistänyt määrättyjä asioita, mutta ei vielä osaa tätä Lapin henkeä eikä Lapin metkua. Ihan ensimmäinen kysymys, onko sulla aukilaite? Tiedätkö, Tero, mitkä nuo ovat tuolla mangalla, mitkä roikkuu? Oi hyvänen aika. Tähän se johti sitten, mitä ollaan ihan tuolta Kemorasta asti. Raappahousuja ja pitkiä kalsareita on Antti-Pekka mainostanut ja kyllä nuo jompia kumpia näyttäisi tuolla olevan. Mutta minä kysyin, tunnetko ne? Ne on ne samat housut, mitkä tuolla sinulla Kemorassa jalassa ja kuulimme, että ne ovat ainoat housut ja sinä panit ne pesuun ja ne on kuivumassa tuolla. Ja ajattelimme, että kuitenkin ollaan Vaasamiehen sukukalleuksien suhteen niin paljon mekin olemme pelissä mukana, että ei tarvitse semmoisen ennenaikaisen rakkovian takia ruveta sitten, niin tässä on sitten näitä eri asteisia erilaisia lämmikkeitä ja ihan ensimmäisenä, kun hän ei muistanut nimeä, näytetäänpäs nyt sitten uudestaan ja kysytään, että tiedätkö sinä, Tero, mitkä nämä ovat? Hän pyysi kaikista suurimmat ja kyllä nämä toiseen jalkaan menee. Tässä on Pellon moottorikerhon logo ja nämä kun panet jalkaan ja menet vaimon luo, niin varmasti Vaasassa on avioeron paikka melkein. Kiitä. Ja sitten, ehkä siellä on sillä pussukassa vielä jotain muutakin. Nuo virittelet vaimolle tuliaisiksi. Nämä on sitten jo sitä kokoa, että ruppee menemään Sulkakoskellekin. Nyt ei tarvitse näitä ruveta tässä testaamaan, mutta nämä on puhtaat. Kun nuo vähän kopsahtelee vielä, ne pitäisi viruttaa vielä kertaa. Ja sitten on pelissä mukana, Terohan on Vaasan UAn puheenjohtaja, ei varmaan moni tiedä. Ja Vaasassa on sitten näitä tiimejä mukana ja varmasti pienin luovuttaja mitä koskaan on, eli Kaukola Racingista. Ja he ovat tehneet oikein sitten viimeisen päälle kaukolaracing.net housut, Pello. Ja tässä lukee Saarnamies Sulkakoski. Skoda lukee ahterissa. Näin on. Jo pastori Sulkakoski, Pello 08 vauhdissa mukana. Juha, Tiia, Jari, Rauno ja Ritva. Kiitoksia oikein paljon ja kiitoksia. Nyt on Tiialle halauksen aika ja myöskin Juhalle kiitoksia. Sen lupaan, että ensi viikonloppuna on joku näistä 3 jalasta ja ehkä otaksun, että no nämä bokserimalliset, nimittäin yhdet ovat mommalle ja toiset ovat sitten talvikäyttöön. Ja nuo sitten jossain vaiheessa, kun on kuivunut, niin voit itse onkia tuolta jossain. Kiitoksia ja vielä yksi ihan pieni asia. Tässä otetaan tuosta sinisestä muovipussista pois. Ari varmasti muistaa, että oli kalastuksesta puhetta tuolla Kotkan suunnalla ja ei liene salaisuus, että itse sitoilen verhoja ja katselin sitten, mitkä ovat Tornionjoessa ottavia, hyviä verhoja. Olen tehnyt sinulle 3 kappaletta lohiverhoja ja ne ovat ihan lohikoukkuun kaikilla resepteillä, mausteilla tehty ja näitä pitäisi olla tosi ottavia Tornionjoessa ja toivotan sinulle hyviä kalahetkiä, Sötkä, ja kiitos koko viikonlopusta. Ole hyvä. Ja kaikista vaikeinta karvoja oli kuulemma löytää nuo jonkun sulkalinnun karvat, mitä siihen viritellä. Eli todella kiitoksia rakkaat ihmiset vielä kerran kaikille yhteisesti. Ja Tero, nämä perhot sitten, katsokko tuossa tempassa on semmonen 20-kilonen, niin naulathan sitä vähän sitten tehdään loimulohta sillä. Kerran vielä, hyvät ystävät, jatketaan sitten senioriluokalla. Viihtykää seurassamme vielä. Okei. Ja kiitoksia vielä oikein tosi paljon. Tuliko tuo sydämestä? Tämä tuli sydämestä.